Kasper Lundell tänään päästy pelaamaan täyden pelin HPK:ssa syksyllä, jäi vähän vajaaksi. 1-5 tappio tuli tänään. Mitä tiivistä peli? No, taistelupeli, että alku vähän heikkoa, mutta kyllä parannettiin ja toinen ja kolmas erä oli ihan ok, että tästä on hyvä alkaa parantaa. No sä olit tossa nyt hetken sivussa, niin miltä tuntui tänään pelata? No totta kai oli kivaa ja niin hauskaa päästä peliin, mutta kyllä tässä voi itsekin parantaa tosi paljon, mutta jostain lähettävä, niin tää oli tänään. No tuli sulle tossa syöttöpiste ja et Pakkasella ollut vaikka vastustaa 5 maalia teki, että sinällään voi olla varmaan ihan tyytyväinen omaan peliin. No ihan ok, mutta niin kuin sanoin, vielä pystyy parantamaan paljon ja niin ei olla tyytyväisiä, mutta jostain on lähettävä niin sanotusti. Niin. No semmoisen pistin tuossa merkille, että pelin lopussakin vielä 1-5 tilanteessa ja lukko pyöritti tuolla meidän päässä, niin kovasti kannustusta kuului ja HPK huutoja tuolla, niin onko jotain terveisiä tuonne faneille? No hei, kiitoksia vaan, että oli kyllä siistiä päästä tänne pelaamaan. Olen kuullut vierasjoukkueen kannalta, että on hyvä Mekkala, niin oli kyllä kiva olla kotipaita päin nyt. Joo, tämä on sun kanssa vähän syvällisempi haastelu sitten myöhemmin, mutta päästään sut jatkaa tuonne koppiin nyt. Niin. Kiitos Kasper. Kiitos.